moi kaikille, Soluksutin täältä. Ja te teitte sen. 5 tilaajaa on rikki. Mutta tästä ei tule mitään spessua, koska tää on kylläkin aika pieni luku, mutta tää on nyt tälle näin. Tähän kohti. Ihan hyvä luku. Mutta kyllä Fortnite-video on tulossa tänään, mutta kaikki sitä niin mä oon ihan halunnut, että esittele sun maailma. No. Jos te sitä niin paljon haluatte, niin kai se on pakko tehdä. Mennään ensimmäisestä vanhimpaan. Eli siis, no... Mennään ensimmäisestä vanhimpaan, noin. Ja siis mä aloin rakentaa, mä keräsin Cobblestoneissa, se on vieläkin tämmöinen crafteria. Täältä mennään sisälle, niin täältä löytyy. Ja on chesteissä vieläkin tavaraa. Sitten on Annevili. Ja tässä ei itse muuta olekaan, tää on nyt minikämppä. Ja sit mä kävin jungleissa, mä hankin sieltä näitä saplingaa, mä tein tämän mestan. Ja nää lamput, niitä on tuollakin. Tää on iso juttu. Ja sitten täällä on meikän toka-beissi. Tää on kyllä paljon hienompi kuin toi äsken, mutta tää ei ollut mulle tarpeeksi. Sitten täällä on mun uusin puolue tästä talosta. Täällä on puolue, mitä mä selitän? Ja sitten mä oikeastaan aloitin rakentamaan tätä näin. Mä rakentin ton, sit mä rakentin ton pään, sit mä rakentin tän varaston, oliko. Ja sitten päivämäärän, tää muuten näyttää ihan väärää, tää on paljon enemmän. Ja sit tuolla pään sisällä, tää oli sit viimeisin rakennelma täällä. Ja sitten täällä on meikän beissi. Noin. Tää on vanha. Sitten mä tein tonne tänne päivämäärälle niin tällaiset portaat. Ja sit mä tein ton talon, joka on siis ihan turha. Ja sit mä aloitin tekee ja tässä siis kesti ihan sairaan kauan. Joo, tää kyllä lagaa vähän, kun täällä on niin. Mun FPS on aivan hulmaton. En edes tiedä paljonko on. Ja sit tuolla alla on puofarmit, sit tuolla on niinku vähemmät lampaat farmit jo. Ja sitten mennään tähän uusimpaan rakennelmaan. Jos mä oon vetänyt suurimmat ajat tässä maailmassa tällä hetkellä. Tässä on lasinen, tässä on beaconit. Tän on tulossa supersmelteri, tai ei vieläkään valmistaa supersmelteri. Sitten tässä on läjä blokkeja, oreblokkeja. Taparisänkyjä ja sulkkeriboksit on täynnä kaikkea. Tien täynnä. Jos katsoo täällä, sit tässä on ihan peruston kutteri, mitä mä käytän aika paljon. Sitten tänne tunnen niinku varastolla, tossa on mekään lehmät. Sitten tää on itse asiassa
jos käytte kattoo viime videon, niin viime Minecraft-videon, niin tämän tein. Sen videon nimi oli Aloitetaan Enchant-ihonnetta, vai en mä tiedä onko se viime video edes, mutta täällä on kuitenkin tää Enchant-ihonne. Ja sit täällä on itse asiassa kaikkea tällaista. Sitten on tää tilaajaluku. Okei, tossa käytiin vähän rajalla jo. Tossa käytiin vähän äärirajoilla jo. Tänne lähtee eri ja noita käytäviä. Sit uusin juttu on tää tilaajaluku täällä. Mä tein ton vapaa-ajalla. Ja en mä tiedä niinku oliko nyt niinku kaikki tarkalleen tässä. Ja sit mun Nether-portaali bukas, kun mä löysin tuolla mun Nether-portaali. Ja sit kun me mennään tätä polkua, niin tuolla mun Nether-portaali myös mihin mä tuun, niin mun Nether-portaali bukas aika itseasiassa pahastikin. Mutta mä nyt tiedä, kun te ootte nähnyt jo ton meikän videolla, mutta tää tossa pari Damned Armorit, sit täällä ei oo niinku mitään. Sitten on tänään mesto ja sit ei täällä oikeastaan mitään hirveästi. Ja sitten tänne pitää tehdä sellainen niinku hetkona. Ai ja sitten on tää mesta, josta niin täällä on vangittu Zombie Pigmanin Magma Cube. Sitten toi Zombie Villager ja sit tästä menee vesi ylös ja tässä menee alas. Joo. Kyllä te tiedätte miten tää toimii tää vesihissi. Mitä? Siis, mitä? Siis ne oli ei viime videolla, vaan näkyy yhdessä toisessakin videossa, niin mitä mä kuvasin, niin siis miksi täällä on magma kubeja? Miksi? Ja miten? Minä haluan tietää. Minä haluan tietää, miksi Overworldissa on magma kubeja. Sen haluan tietää. En mä nyt tiedä, oliko siinä kaikki. Kyllä siinä oli ehkä kaikki. Ja sit tuolla on vaan tollanen ihmeen villagerien koti. Sitten täällä on mun varasto. Ja tää nyt on mikään ihme, täällä on vaan jutusta, mutta valuu vesi, koska täällä on farmit. Ja sitten kun me mennään tonne meikänä pään päälle, niin siellä on totta kai massintekopaikka. Ja tässä ylhäällä on mobifarmi, joka ei kyllä toimi, koska se on meidän päällä. Ja sitten tää on vaihdettu tätä lekterniä näille tyypeille, jotka hetkon mitä? Viimeksi tää Power 3. Mites tää Far Aspect 1, okei. Niin, ja sit tuolla on tuolla heppatalli. Ja sitten
No, ei sitä ehkä voi sanoa projektiksi. Se oli aika helppokin homma tällä haasteella Efficiency V:llä. Ja tässä menee polku niin tollaisella luollaan, mikä täällä on kaikenlaisia oreja. Kukaan ei halua tonne, tuo on ärsyttävä paikka. Sitten tästä, tää on se ihme juttu tuolta mä kerran. Niin. Tossa on toi. Sitten tässä pääsee ulos ja tästä pääsee vähän ylemmäksi luolaa. No ja sitten tässä oli se reitti vähän ylemmäksikin vielä. Siis mä tein tästäkin reittiä vähän tonne ihan huipulle. Ja sit mä oon tehnyt tällaisen 2023 vuosi alkoi, niin mä tein tollasen. Mutta tää maailma taisi olla. Tässä ei täällä hirveästi mitään ollut, mutta kyllä tässä nyt ainakin 13 minuuttia kesti. Ja joo. Niin. Se oli Luksuti täällä. Me nähdään ensi videossa. Se on moro.